Tämä video on tehty yhteistyössä vaatebrändi Teppo Winnibeg kanssa. Linkki sivuille löytyy videon biosta. Ja ei kun tilailemaan. Oikein paljon tervetuloa uuden podcast-jakson pariin. Tänään olemme jälleen saaneet vieraaksi näyttelijän Salatut elämät-sarjasta. Jotkut ovat saattaneet nähdä kyseisen herran ennenkin mun kanavalle. Jarkko Miettinen, tervetuloa. Kiitoksia, kiitoksia Petsku. Hei, siitä on noin 8 kuukautta aikaa, kun me tehtiin ensimmäistä kertaa jakso mun podcastissa, ja me silloin käytiin tosi paljon läpi, että mikä sai sut kiinnostunut näyttelemisestä, ja paljon tutustuttiin suhun näyttelijänä enemmän, niin tämä on nyt vähän semmoinen jatko-osa periaatteessa sille, että kysytään vähän, että miten menee ja näin poispäin, niin aloitetaan oikeastaan simppelinä kysymyksenä, että mitä sulla kuuluu juuri nyt? Kiitos, ihan hyvä kuuluu. Syksy on lähtenyt mukavasti käyntiin kuvausten parissa, ja mielenkiintoisia ja haasteellisia käänteitä, mitä on saanut viime aikoina näytellä Noilin kanssa, ja jatkossakin on sen kaltaista varmasti luvassa, ja muutenkin kuuluu tässä niin kuin siviilissä ihan hyvää, että kesällä tuli ladattua akkuja sopivasti kesälomalla veneilessä ja kaikessa muussa, ja luonnossa liikkuessa. Niin, tässä tullaankin oikeastaan tähän seuraavaan kyssäriin, että miten kesä sulla meni, ja onko sulla niin kuin kesä, kun on kesäloma, niin onko teillä jotain rituaaleja, tai onko sulla jotain rituaaleja, mitä te teette? No, itse asiassa mä oon muutenkin sen kaltainen ihminen, että mä tietoisesti pyrin irti niin kuin rituaaleista ja rutiineista. Tietysti niin kuin mulla on lapsia, pieniä lapsia, niin arki on täynnä rutiineja aika lailla, mutta siis jotenkin mä tykkään siitä, että rikko rutiineja, että elämässä ensinnäkin rohkeasti vaan tekee semmoisia asioita, joilla yllättää itsensäkin, niin voi saada kaikkea mukavaa, elämä on yhtäkkiä jännempää ja kiinnostavampaa. Ja sitten niin kuin näyttelijänä työssä mä tykkään rikkoa niin kuin rutiineja ja sitten kaikkia tietynlaisia kaavoja, miten niin kuin esimerkiksi valmistautuu tilanteisiin ja muuten. Sillä tavalla ei niin kuin fakkiudu niin helposti ja sitten saa ehkä pystyy nimenomaan yllättämään itsensä ja kaverisetkin siinä hommassa. Mutta kesä tuli vastauksena kysymykseen, kesä tuli purjehdittua ja nautittua sillä tavalla lomasta, että se on aika lailla ja mökkeiltyä, että se kuuluu lomajuttuihin kyllä. Kyllä, ja sä tosiaan mainitsit, että niin kun sä oot purjehdusmiehiä niin sanotusti, niin mikä on, mistä on lähtenyt innostus tämmöiseen? Kyllä se varmaan alun perin on lähtenyt tuosta niin kuin ehkä vaimo sai mut inspiroitumaan siihen touhuun, ja sitten tuli käytyä kavereiden veneellä vähän pyörähtää ja kokeilemaan sitä hommaa niin kuin miehistössä, ja se oli oikein nastaa mukavaa puuhaa, ja sitten mä innostuin menemään tämmöiselle saaristonavigointikurssille ennen kuin edes omistin veneen, niin se vahvisti sitä sellaista, että tämä voisi olla mukavaa touhua, ja jotenkin tuolla vesillä liikkuessa, niin ehkä niin kuin kaksi muotoa ylitse muiden, kun itse on tullut kokeiltua moottoriveneitä ja soutuveneitä ja melonta ja purjehdusta ja kaikkea, niin kyllä se melonta ja purjehdus on semmoinen, jossa niin kuin pääsee sitä lähimmäksi sitä luontoa ihan konkreettisesti, tuulet, veden pinta, kaikki tämmöinen ja veden ominaisuus ja luonto. Miten se käyttäytyy, niin se vaikuttaa niihin lajeihin eniten. Kyllä. Pitää paikkansa. Hei, niin kuin mä sanoin tuossa alussa, että sä olit noin 8 kuukautta sitten mun podcast-vieraana ja puhuttiin unelmista vähäsen ja silloin sulla oli unelmana päästä leffarooliin näyttelemään tai Kansallisteatterin lavalle. Mites, onks nää vielä omalla listalla vai onks jotkut asiat muuttuneet sen suhteen? Kumpaankaan tässä 8 kuukauden aikana ole vielä päässyt toteuttaa, niin kyllä ne vielä siellä listalla pysyy. Mutta ne on edelleen unelmia. No kyllähän ne tietysti ne on semmoisia pitkän tähtäimen unelmia tavallaan se, että tietynlainen, en mä tiedä siis se joku mesta, niin kuin joku Kansallisteatteri, niin mä nyt sanoisin näin, että se on semmoinen tavallaan semmoinen leikkimielinen unelma, mutta oikeastihan niin kuin jos mietitään teatterin tekemistä, niin merkittävämpää on aina se juttu, se ryhmä, se produktio, se sanoma, mitä tehdään, että missä tahansa Kansallisteatteri on oikeasti vaan seinä. Joo. Ihan yhtä lailla kuin Lahden tai Helsingin kaupungin teatteri, että tavallaan se, että joku mielenkiintoiset työt, se voi tapahtua missä tahansa, niin semmoinen olisi hienoa niin kuin päästä niin kuin mielenkiintoisten produktioiden pariin, niin haasteellisten sellaisten, niin kyllä ne aina hienoja kokemuksia on. Mutta onhan niitä kaikkea muitakin pieniä unelmia, ja kyllä ne moni liittyy tähän työhön ja siihen tavallaan siihen semmoiseen, että mä käyttäisin semmoista, niin kuin, että niin kuin laajentaa omaa osaamista ja sitä työkenttää. Että tässä ei ehkä tässä työssä pysty perinteisesti ajattelemaan semmoista urakehitystä, joka etenee niin kuin ylöspäin tai johonkin tiettyyn, vaan se on semmoinen niin kuin laajentaminen, että laajentaa sitä ajattelua,
ja sitä, että millä alueella työskentelee. Joo. Mä näen sen enemmän sen niin päin. Miten nyt, kun puhutaan vaikka salatusta elämistä, niin kuinka kauan sä nyt oot ollut tarkalliset, muistaksä? Kyllä sitten 3 vuotta tulee, 3 vuotta tulee nyt täyteen. Joo. Näetkö sä itsestäsi jonkinnäköistä kehitystä näyttelijänä tämän 3 vuoden aikana, mitä sä oot ollut salkkareissa? Wow. Tuli toi on vaikea kysymys. Kun, niin. On vaikea kysymys, kun se liittyy kun siihen se liittyy tavallaan semmoiseen, niin kuin, että mitä ne... No sanotaan näin, että jos puhutaan konkreettisesti, niin totta kai ymmärrys siitä, että mitä, niin kuin, mitä lainalaisuuksia kameranäyttelemiseen liittyy, että mistä suunnasta sä näyttelet, minne kannattaa katsoa kameran ohi, missä se, mistä tulee valoa ja diipadaapa, kaiken näköistä siitä semmoisesta kompositiosta, että mistä se kuva muodostuu ja tämmöisestä käsitteestä ja sitten tavallaan siitä mittakaavasta, missä voi näytellä mitäkin, mutta sitten taas kaikkein mehevintähän on aina se, ei niinkään oppi siitä, että mitä sä voit niin kun, tehdä tässä, niin kun, mikä näyttää hyvälle juuri tässä lähikuvassa, vaan se, että kuka on rohkea ja uskaltaa rikkoa sitä ja kokeilla sitä rajaa, niin se aina voi tuottaa jotain hedelmällistä semmoinen, eikä niinkään, että tehdä totuttujen teesien mukaisesti. Niin jotenkin semmoinen on aina mehevintä. Mä itse niin kun semmoista kehitystä mittaisinkin enemmän semmoisena, niin kun, että on hankala ehkä mitata yhden työn kohdalla, niin kuin, että mitä ihminen oppii, että se, niin kuin, se on kasa niin kuin erilaisia kokemuksia, se oppi ja kehitys ehkä. Mä kyllä. Näin. Joo, all right. Hei, puhutaan nyt salkkarista, kun siitä päästiin liikkeelle. Miten on tuunissa sujunut niin kuin ylipäätänsä tällä hetkellä, nyt kun kesätauko loppui, niin onko kiirettä pitänyt? Sopivasti kiirettä. Mukavan kohtuullisesti töitä, mutta sillä, että niitä koko ajan on tarpeeksi, niin siinä pysyy niin kuin, kiinni siinä työssä. Kyllä, kyllä. Hei, miten sä kuvailisit tällä hetkellä sun hahmoa Noel Axelssoni? Tietysti ilman, että sä paljastat mitään, koska me TV-katsojat, ketä katsotaan salkkaretta telkkarista, niin tullaan tietysti vähän eri ajassa siinä, mitä te teette nyt. Mutta millä tavalla sä nyt tällä hetkellä kuvailisit tätä sun hahmoa, jos sä pystyisit jotenkin ilman, että sä paljastat mitään? Niin, kyllähän se... Jos ajatellaan näin, että Noel on joutunut aikamoisen myllerryksen kohteeksi, että se on joutunut itse kohdannut ikäviä asioita, se on joutunut kärsiä paljon, mutta myös nyt, että se on aiheuttanut ympärilleen kärsimystä, jota se yrittää hiukan paeta siinä tai pakeneekin ja peittelee jälkiään. Niin. Mutta itse koin sen semmoisena, että moni asia on syytä ja seurausta toisistaan, että kyllä se niin kuin hänen toimensa on seurausta siitä, mitä hän on itse kokenut, että ihminen joutuu aikamoisen hämmennyttä valtaan sellaisissa asioissa. Itse koin semmoisen, että tietysti on tullut myös palautetta, että miten onpas kylläpäs, käyttäytyypä se nyt pahasti ja huonosti. Mutta itse näin semmoisena, että jos niin kuin näin näyttelijänä kommentoisi sitä, niin sanoisin, että näin se vaan on, että mun duunini ei ole niin kuin rakastaa sitä Noilia, joka on kultainen, vaan mun tehtäväni on näytellä niitä haasteita, mitä sille kirjoitetaan. Ja sitten tavallaan se, että niin kuin näyttelijätyöhön kuuluu semmoinen, että onneksi semmoinenkin hienous, että saa näytellä joskus pahaa. Sekin on makeeta. Ja sitten tavallaan tämmöisessä sarjassa, niin jonkun on aina kannettava myös sitä, että kun siellä on monen tyyppistä hahmoja, roolia ja asetelmaa, ja elämäkin tarjoaa semmoisia, että valitettavasti on olemassa pahoja ihmisiä. Niin sitten niitä esitetään myös elokuvissa ja tarjoissakin ilman muuta. Niin musta on niin kuin mä sanoin, että ei... Hänen käytöksensä kaikessa asiassa, että joku jotkut ihmiset ihmettelevät, onko mä sen puolella, onko mä samanlainen ihminen kuin se. No en, mutta mun tehtävä on näytellä sitä mahdollisimman uskottavasti, mitä sille kirjoitetaan. Ja musta on makeata, että mä saan näytellä tollaista. Kyllä, ja sitten mä oon monelta näyttelijältä teidän kartistakin kysynyt tätä samaa, että onko se vähän niin kuin silleen, että kuvitteleeko sen jengi, kun ne tuntee tämän Noelin telkkarista, niin ne tuntee sut ihmisenä? Niin, osalle ne kohtaamiset saattaa olla semmoisia, että on kuullut myös sitä, että kun mä esittäydyn kohteliaasti, kun tavataan, niin ihmiset sanoo, ei kun sä olet Noelle,
Niin, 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 niin. niin. Että joillekin se illuusio on niin iso, että ne ei niin kuin halua rikkoa. Toki silloin aina välillä tulee väistämättä mieleen, että no miksi sä tulit mua tervehtimään täällä kaupan kassalla, koska jos tää rikkoo sen sun illuusion rajan, niin älä tee sitä. Niin. Säilytä se illuusio, jos sinä haluat säilyttää. Kyllä. Että, et tota, koska itsehän, niin, siviilissä minä olen minä, ja niin. Näinpä, ja siis se kyllä vaan niin kuin kertoo myös loppupeleissä siitä, että mikä vaikutus tuommoisella niin kuin yhdellä ohjelmallakin on ihmisten niin kuin jopa mieleen. No, on sillä hurja vaikutus. Kyllä se iso, että joillekin sillä on, sanotaan näin, että kaikella on paikkansa, ja joku tuommoisen, sanotaan näin, että salkkaritkin noin viihdedraamana, niin on erittäin suosittu edelleenkin, ja se, tota, siellä on lukematon määrä katsoja, ja jotkut on fanittanut jo niin kuin vuosia sitä, niin niillä tarinoilla on iso merkitys, ja niillä kyllä henkilöillä, mitä siinä kyllä on. Hei, niin kuin sä äsken sanoit, tämä sun roolihahmo, hän on niin kuin siinä joutunut kokemaan vähän kaikkea, niin kuin surua ja tämmöistä niin kuin ahdistustakin ehkä jopa, niin kuinka vaikea näyttelijä on päästä tiettyyn tunnetilaan, jos me nyt puhutaan ahdistuksesta tai surusta, niin tässä kohtaa, onko se helppoa sulle päästä semmoiseen tunnetilaan, pitääkö sun jotenkin valmistautua siihen ennakkoon? Niin kai siinä on jonkin verran aina kysymys tuommoisessa myös semmoisesta niin kuin näyttelijän salaisuudestakin myös, kuinka niitä hommia tekee, ja sitten tavallaan sen, että vaikka kuinka sitä avaisi, niin se ei ihan aukea, kun jokaisella oma tapansa lähestyä niitä. Itse koen, että esimerkiksi niin kuin mulle erittäin merkittävää on ollut se, että mä olen käynyt koulutuksen teatterikorkeakoulussa näyttelijän työn linjalla, että mulla on niin kuin, se koulutus on tarjonnut mulle välineitä mun työhön ihan suunnattomasti. Mutta ihan ensimmäinen perusteellinen seikka aina tuommoisissa, niin on se, että pitää huolellisesti lukea ne omat tekstit, se kohtaus, sitten se, että mistä siihen on tultu, ja sitten se, että totaalinen keskittyminen, semmoinen rauhan rakentaminen siihen kuvaustilanteeseen on aina tärkeää, ja ilman muuta sellainen tuollakin työssä järjestetty, kun sen kaltaisia kohtauksia tehdään, niin sitä tehdään todella niin kuin keskittyneessä ilmapiirissä. Kyllä, kyllä. Hei, kuinka hyvin sä pystyt katsomaan sun omaa roolisuoritustasi? Vai katsotko sä ylipäätänsä paljon, millä tavalla sä näyttelet esimerkiksi telkkarista? Niin kyllähän sitä kannattaa sitä omaa työtä vähän seurata, tsekkailee, että mitä on tehnyt ja näin, niin ei se pahitteeksi ole. Mutta kyllä mä niin kuin muistan, että kyllä mä niin kuin alkuun muistelen ylipäätänsä kaikkia töitä, niin kuin oli hankalempi seurata itsellään, niin kuin nähdä niin kuin tallenteita niistä töistä, mutta kyllä noin niin kuin pystyy nyt seuraamaan, että sit siinä se, mä niin kuin näen tosi paljon sen niin kuin semmoisena, että mä en niin kuin näe enää itseäni niinkään siellä, vaan mä näen sen Noel Taalasmaan siellä, mikä se on se hahmo siinä, mutta sitten tietysti se, että mä tsekkailen itse sieltä ihan niin kuin semmoisia teknisiäkin asioita välillä, että miten tuossa tuommoinen, ja sitten välillä mietin jotain ratkaisuja, okei, kyllä mä välillä mietin ihan semmoisia ratkaisuja, että okei, olisinko mä voinut näytellä tuon toisella tavalla tuon juttu. Koska ainahan kaiken voi ratkaista tuhannella eri tavalla. Kyllä, juuri näin. Itse asiassa just kun sanoit Noel Taalasma, niin sehän on nimenomaan se Taalasma. Mä olin kirjoittanut ylös Noel Akselsson, että se jäi vielä, mutta virhe korjattu, käsi ylös virheen merkiksi. Hei, sä vieläkään hyväksyt, että siitä on tullut Taalasma. Sulla on kipeä paikka. Joo, ei, kyllä se on selvästikin jäänyt tonne takaraivoisen Akselsson selvästi, mutta Mikä on hyvää näyttelemistä sun mielestä? Helkkarin vaikea kysymys. Mä oon tänään miettinyt paljon, että kun onhan selkeästi, jokaisella meistä on jotain semmoista, että keitä näyttelijöitä itse fanittaa enemmän ja kaikkea tämmöistä, ja mikä niinku uppoo omaan, niin mutta kyllähän se karusti toi kyllä, toi TV- ja leffatyö niin on hyvin pitkälti monessa tuotannossa, niin kyllä se siinä paljon sen leikkauksen ja tuotannon taidetta on. Että siitä ei niin kuin, tavallaan se kokonainen näyttelijän työn osuus pääse niin kuin esille samalla tavalla kuin teatterissa. Että siellä kyllä pystyy niin kuin, näkemään, että mikä kolahtaa ja mikä ei, ja minkälaisen ihmisen keskittyminen ja energia on oikeanlaista, mutta
Kai se on, kyllä mä jos mulla nyt ei ole mitään pätevää, yleispätevää vastausta siihen, että se sisältää tämmöisiä ja tämmöisiä, kyllä mä itse koen, mitä henkisellä tasolla, niin on tietynlainen energia, mikä sieltä välittyy siitä, vaikka te katsoisit screeniltäkin, niin että siitä näyttelijästä tai siitä sen tavasta tehdä, sitten semmoinen rohkeus, röyhkeys, se pitää olla semmoista anteeksi pyytelemätöntä, vilpitöntä ja sitten yllättävää. Kaikki tommoset niin kiehtoo mua, kaikki tommonen. Niin. Kyllä. Joo, ja jos mä en ole ihan väärässä, voi olla, että sekoitan henkilön, mutta sulta on vissi jotenkin joskus kysytty näyttelemiseen liittyen joku tämmöinen kysymys. Sä taisit vastata, että sä pidät sitä vähän niin kuin, että se olisi leikkimistä. Mm. Pitääkö tämä paikkansa, että sekin sä silloin on aikoinaan, niin kuin, mun mielestä se olit sinä, ketä sanoi, että se näytteleminen on vähän omalta osaltaan lähinnä niin leikkimistä, että siinä mennään niin kuin toiseen. Kyllä, kyllä se näyttelijän työ on yksi iso leikki, että jos miettii sitäkin englanninkielistä sanaa play, niin mitä merkityksiä sillä sanalla on, näyttelijän näytteleminen on, se on niin kuin, se on leikki, ja siihen pitää suhtautua semmoisella lapsen intohimolla ja leikillä, ja kyllä semmoinen, se, siitä nauttii sillä tavalla parhaiten. Täytyy sanoa, että semmoiset, jotka on sydämeltään näyttelijöitä, niin kyllä ne säilyttää sen, ja siihen onkin helppo suhtautua, niin että se on, siinä pitää niin kuin päästä, niin kaikkein parasta on se, kun aina näyttelijän työlläkin on rajat ja raaminsa, tehdään mitä tahansa, tehdään TV-tä, teatteria, elokuvaa, mutta siellä raamien sisällä pitää hahmottaa joku semmoinen, niin siellä on suunnaton rajattomuus, joo, jossa pystyy tekemään vaikka mitä. Ja sen kun saavuttaa, niin silloin varmaan on kiinni jossain kiehtovassa tekemisessä, kun kadottaa niin sanotusti ne rajat ympäriltä ja antaa vaan roiskia itsensä mennä ja tekee tarjouksia. Kyllä, juuri näin. Hei, kun puhuttiin tuosta vähän niin kuin aiemmin, että sä oot mitä luultavammin tunnistettava oleva henkilö salkkarifanien keskuudessa, jos vaikka kaupassa pörräättää jotain, niin onko ikinä ollut niinku semmoista, että julkisuus voisi jotenkin ahdistaa henkisesti? Joo. joku hauska juttukin tässä juolahti mieleen, mutta mennään se ensin tätä kautta, että siis mä koen sen semmoiseksi, että niin kuin sanotaan näin, että teatteria ei ole olemassa ilman yleisöä, mutta ei ole myöskään olemassa TV-tuotantoja, niin ei ole olemassa ilman katsojia, että ne on kaikki todella merkittäviä sille. Musta on tärkeää, että tällä esiintyvällä työllä on seuraajia, se on ihan ehdottoman tärkeää, kyllä, että tämä muuten toteutetaan, tätä ei ole olemassa. Niin. Ja mutta se, että ja mä arvostan kaikkea semmoista ihmisiä, jotka niinku dikkailee jostain niinku tekemisestä ja tulee moikkailee. Mutta en mä nyt sanoisin kauniisti, että mä en itse niinku tee tätä työtä niinku julkisuuden takia. Se ei niinku me ehkä aikaisemminkin juteltiin tästä, että mä rakastan itse asiassa näyttelemistä ja sitä leikkiä. Se on mun mielestä hauskaa. Kyllä. Ja sitten tietysti se, että onhan ne, eihän niistä nehän on kiistattomasti hienoja hetkiä, kun ihmiset tulee moikkaamaan, ja sitten ne kertoo joku oman kokemuksen, että miksi ne halusi moikata, kun on jäänyt jotain mieleen jostain. Niin se on hienoa, että se on vaikuttanut silloin ihmiseen jollain tavalla. Se on niin kuin sillä tavalla mukava kokemus. Joo. Mutta onhan niitä, että ihmiset tulee hienosti moikkaamaan, mutta on niitä semmoisiakin hetkiä, että oli tuossa niin kuin polkupyörään oli kerran jätetty kaupan pihassa viesti paperille tussilla kirjoitettu. Se oli kirjoitettu vielä vessapaperiin. Ja sanotaan näin, että siinä oli nähty vaivaa. Ja se viestin sisältö ei ollut niin kaunis, mitä monesti on. On kiva, että olet hyvä näyttelijä, niin ei ehkä ollut sitä. Se oli ehkä jotain päinvastasta. Mutta se ilmaistiin vielä semmoisilla sanoilla, että mä pitin tässä käyttää sitä. Joo, eli on olemassa myös sitä niin kuin näitä erilaisia faneja ja heidän on eri tapansa siis tuoda itsensä nyt ilmi. Niin. Itse en ole joutunut häirinnän kohteeksi, että ehkä mitään muuta, mutta toi on jonkin asteen trollaamista ja joo, häiritsemistä. Että sitä toi, näitä mahtuu. Toi vielä nauratti mua toi juttu, joo. Joo, okei. Okay. Hei, loppu lähenee näissä meidän kyssäreissä. Puhutaan vähän niin kuin tuosta sun vapaa-ajasta. Mitä sä käytät sun vapaa-aikaa syödäksi? Mä muistan, että juteltiin silloin ensimmäisellä kerralla, että taidat jokseenkin olla jotain urheilumiehiä ainakin, että missä sanoit, että käyt lenkkeilemässä tai jotain. Mitä sun vapaa-aikaa kuuluu?
Niin, mulla on sen kaltaisia harrastuksia, että lenkkeily, siinäpä luonnossa liikkuminen, ne on kumpikin semmoisia niin kuin todella rauhoittavia seikkoja, ja sitten pääsee kaikesta irti, toisinaan ilman kuulokkeita, toisinaan kuulokkeilla, ja kuuntelen kirjaa siinä. Niin. Sitten kuntosali muutaman kerran viikossa, että yrittää pitää itsensä kunnossa, että mulla on sekin tavoite. Yksi näitä elämän tavoitteita niin liittyy siihen, että kun mä olisin 70, niin mä olisin vielä työkykyinen jamppa ja semmoisessa työkunnossa, että jotkut haluaisi tehdä mun kanssa töitä. Mulla Niin. pelaisi kroppa sekä aivot. Että mä olisin, Kyllä. koska monia rooleja on kirjoitettu semmoiseksi, että ne, niitä pystyy vasta näyttelemään silloin. Ja, niin, niin semmoinen kiinnostaisi. Sitten melonta, purjehdus. Ja tänä kesänä tuli uusi juttu, toi maantiepyöräily. Ja Maantiepyöräily. joo, että se on kyllä ollut Onko tosi tullut nastaa, heitettyä mutta pitkää lenkkiä pyörällä? no ei vielä tänä kesänä tullut kauhean pitkiä, että tuli oltu se paras hellejakso tuolla veneellä, mutta semmoisia 40 kilsa iltalenkkejä välillä, että Okei, no onhan siinä se kyllä on, joo, aika. ne on semmoisia iltalenkkejä menee, että Okei. iltalenkkeinä menee vielä semmoiset. Ja sitten sen kaltaisia harrasteita, mutta tänään esimerkiksi oli vapaa-päivä itselläni ja vaimolla, niin nautittiin ihan siitä, että käytiin yhdessä kuntosalia, oli aurinkoinen päivä, käytiin kahvilla ja vietettiin hetki ihan ilman miettimättä mitään. Ja ei hirveästi puhuttukaan, nautittiin hiljaisuudesta. Jotenkin semmoinen rauhoittuminen on myös tärkeää, että ei aina tarvitse olla niin aktiivisesti sykkimässä ja suorittamassa, vaan pitää Kyllä. osata myös ottaa semmoisia rauhoittumishetkiä. Juuri näin. Hei, otetaan tähän loppuun vielä. Jos haluat lähettää terveisiä Salkkarit-faneille, niin nyt saat vapaamuotoisesti sanoa mitä vain. Jes, mahtavaa, että teitä on niin paljon siellä katsojina seuraamassa edelleen tätä huikean suosittua sarjaa. Me ollaan kaikki tosi iloisia siitä ja erityisesti minä haluan kuitenkin muistuttaa teitä kaikkia tässä vaiheessa siitä, että mä olen tämän firman toimitusjohtaja. Tähän on hyvä lopettaa. Hei Jarkko Miettinen, kiitos todella paljon, että tulit jälleen kerran mun vieraaksi podcastiin. Kiitos itsellesi. Oli mukava taas jutella sun kanssa. Kyllä, hei, kaikkea hyvää sulle jatko ja pidä hauskaa töissä. Sitä samaa. Hei, on Nähdään. morjes.